Hyvät naiset ja herrat! Ainoana Euroopassa, suoraan Suomen Pasilasta, Kortesmäki viihdyttää teitä seuraavan puolituntisen ajan! Hurraa! Oi vitsi! Joo, sulla on muuten paras olla aika hyvä selitys nyt. Je ne suis pas. Strutsi äkkiä kikkeli silteille. Ei saa kato päästä selkään ketään. Mulla on tämmöset 42K miesten korkokengät. Hoplaa! Jeehaa! Parannemaan päin, että hei, ei huolta. Käärmetanssi. Saa pomputa, osaat sä? Ei! Pidin! Mä olen järjestänyt itselleni erilaisia riippuvuuksia. Mistä sä tiedät, millainen torttu multa löytyy täältä jostain vaatteella? Vauva, jolla on parta! Jenni on luvannut pukeutua vain Katin vappuhuiskaan. Mä oon vähän pettynyt, kun sä et ole tehnyt nyt taustatyötä. Maailma tarvii duunaria. Otetaan vielä yhdet käännökset näin. Mä oon suorana Kortesmäkin lähetyksessä ja tämmönen puhelinterroristi kuin Arman vei tän. Vähän laitetaan mausteetkin vielä tähän, niin voidaan jutella kuulumisia tässä samalla. No ja sitten mun laseri. Mikä tyyppi! Oli se kome jo silloin. Mä olisin periaatteessa voinut ruveta käyttämään George Dickerson the Thirdia. Mä tykkään susta niin, että halkee. Mä tykkään susta niin, että halkee. Fucking everything, mikä täällä on. Kiitos. Noin. Ketään ei ole haukuttu tästä porukasta niin paljon kuin minua. Ja look at me. Ja se heitetään mereen sieltä semmonen metallinen. Me harteltiin siihen aikoihin lentämistä. No te niinku aviopari. Joo. Eikö ranka lipeä valkolainen? Joo. Ottaa tästä fanikuva. Pidän susta jäänyt paljon kuin silloin, kun me tavattiin. Hei, kattokaa meitä nyt. Simba! Wow. Herrasmies saa herrasmiehen kohtelun. Ja öykkäri saa öykkärin kohtelun. Make your choice. Ei liian kiire ikinä, että voisi jätkää tulla moikkaan. Siinä on sitä niinku sitä... Ihan kuin kotona! Öljytään varsinkin naisten vartalot! Mä näin sun mekon alla. Oi kauhean. Gortzu! Gortzu! Led Zeppelin! Pitäis jaksaa loistaa, mut kaikki me väsytään joskus jo aina. No ei oo tullu kesää. Kukuset! Mitä kuuluu? Koko nuori! Ei mulla ole mitään valittamista, ihan ok. Ja näin siellä käsihamua. Kun jahtasin niitä poikia, niin meni tuolien alle piiloon. Ja... Siis Kai Kunnas oli tehnyt runon sinulle. Voi sattua kaiken näköistä, mutta on vihde bisnestä. Hyvä Joona. Scam every mitä? Wow! Muikku! Muik perseestä näin. Mitä meni? Oli silloin vielä neitsyt. No huuhuu! Vähän meni yli meillä, mutta... Okei. Tytöt aivastaa ja pojat aivastaa ihan eri tavalla. Tytöt aivastaa. Onks tätä niinku missään todistetusti testattu ihmiselle? Ei oo. Miltä tuntuu? Kaikki niinku television ruudut värisee. Joo. Hierot. Aika älykäs olot. Kyllä tää hiero varmaan aivoja.